Ja tässä sitten pikkusen tätä aluekuvaa. Nyt on jo kello ylittänyt puolen päivän ja alkaa myyntipaikkoja aueta. Tässä on yksi kolmesta esiintymislavasta. Tää on illalla sitten tupaten täynnä porukkaa tämä kenttä. Mutta nyt täällä vasta aloitellaan touhuja, mutta toisaalta täällä on ihan hyvä olla tähän aikaan. Täällä on tipit. Pystysporukka yöpyy täällä sitten. Tää on eilen alkanut ja sunnuntaihin asti. Menisit tällaiset ravintolat Suomessa millään läpi. Lämmin on, mutta onneksi pikkuisen tuuloa. Siinä on intiaaniteltta. Piisaa jo.